guy at you. Oh yeah, there is more. Okay, let's go kill him. Oh! He's lit. Go team! Fucking damn it. Still in the game. Don't be a basic bitch. Mitä sä kannata paikallaanko? What the fuck? Naatti tullu. Tuli sun päälle. Tässä mä naatti. Selässä on toinen tiimi. Tuija se. Tuli, what? What? Tuli alhaalta. Ei oo hiila. Sille puulta se ampuu pienekin. Puu, auta punka. No, yksi elossa. Kuoli sekin. Hyvä hyppy. Olipa vitu hieno hyppy. Voi vittu, sä työsit mua saa. Joo, mä työn. Ei. Jaa, alhaalta. Pistooli haulittu! Mä! Tähän kuolla T-haikkaa. Heikko! Osu! Osu! Eläkä! Täällä jotain. Ei vielä tanssi. Va. Tää on mosin tiin täällä. Mä ässä! Se ihan reessä! Kaks kertaa tekee. Se on ihan liekessä se äijä, mitä vittu? Why don't you fucking die? Pihalle. Se lakotteli. Meni tohon talloon. No jumala tässä pelissä! Tossahan tuo menee! Tää kättä, on tullut kerran tuolle. Osu. Tui, sä ette vittu pull! Unlucky, mate! Vitu lähellä, heikko! You'll never get this! Get this!